Rakkaus on kaunis tunne, mutta se voi myös olla petollinen. Avioliitto, joka alkoi lupauksilla ja toiveilla, muuttuu usein karuksi todellisuudeksi. Suomessa liittojen keskimääräinen kesto on lyhentynyt, ja erojen määrä kasvaa vuosi vuodelta. Kipeät opit avioliitosta tulevat esiin, kun unelmat murskautuvat arjen realiteettien alle. Monet parit astuvat avioliittoon ilman todellista ymmärrystä siitä, mitä se vaatii. Suhteet, jotka alkoivat intohimolla, voivat päättyä kylmyyteen ja välinpitämättömyyteen. Ero on kuin myrsky, joka repii rikki kaiken, minkä luulit olevan vahvaa. Lapset, jotka ovat mukana erossa, kokevat tuskaa, jota aikuiset eivät aina ymmärrä. Syrjintä ja taloudelliset vaikeudet voivat pahentaa jo valmiiksi vaikeaa tilannetta. Usein eron jälkeen ihmiset huomaavat, kuinka vähän he todella tunsivat toisiaan. Rakastaminen on helppoa, mutta rakastaminen vaikeissa olosuhteissa on lähes mahdotonta. Monet parit jäävät yhdessä pelosta, peläten eron tuomaa yksinäisyyttä. Kipeät opit avioliitosta ovat usein samaa kaavaa, kommunikaation puute ja pettymykset. Ajan myötä tunteet voivat muuttua, ja rakkaus voi hiipua kuin tulipalo, joka sammuu ilman polttoainetta. Ero voi olla helpompi vaihtoehto kuin yrittää korjata rikki mennyt suhde. Kuitenkin, eron jälkeen monet kokevat syyllisyyttä ja häpeää, vaikka se olisi oikea päätös. Ystävät ja perhe eivät aina ymmärrä, miksi avioliitto on päättynyt, ja se voi johtaa eristyneisyyteen. Suru ja pettymys ovat jatkuvia seuralaisia eron jälkeen. Löydämme itsemme kysymästä, olimmeko koskaan todella onnellisia. Ero ei ole vain kahden ihmisen välinen tilanne, se vaikuttaa koko sosiaaliseen verkostoon. Monet ihmiset ovat tyytyväisiä elämäänsä, mutta avioliitto voi muuttaa kaiken. Rakkauden loppuminen voi olla yksi elämän kivuliaimmista kokemuksista. Onko avioero todella vapaus, vai onko se vain uusi, piilotettu vankila? Monet sanovat, että aika parantaa haavat, mutta entä ne, joita aika ei koskaan paranna? Erojen myötä syntyy kyynisyyttä, rakkaus on vain ohikäyvä tunne. Avioliitto, joka oli kerran unelmien täyttymys, on nyt vain muisto. Vaikka opimme erosta, otamme mukanaan sydämiimme vain haavoja. Rakkaus, joka kerran sytytti elämän, voi nyt näyttäytyä synkkänä varjona. Kun rakkaus päättyy, jäljelle jää vain kysymyksiä ja epävarmuutta tulevasta. Onko olemassa toivoa, vai onko rakkaus vain illuusio, joka musertaa meidät? Kun kaikki on sanottu ja tehty, jää vain hiljaisuus, joka huutaa tuskaa.